Ja taas voi sanoa, että ollaan perillä, nimittäin Happosen Juhan lauttalla ja mennään ahvenia etsimään ja yleensähän niitä kyllä silloin löytyy. Tässä saadaan myöskin kuulla se, että mikä on kurssi nimeltään Kalastuksen ABC. Joo, kalastuksen ABC on se, että me ollaan pidetty täällä Autere-opistolla Mänttä-Vilppulassa tällaisia kalastuksen ABC-kursseja, missä lähinnä opetetaan urheilukalastuksen erilaisia menetelmiä ihan perustasolta, unohtamatta kalan käsittelyä ja kalan valmistusta sitten pöytään asti ihan sieltä järvestä pöytään. Kenelle tämä kurssi on tarkoitettu? No vauvasta vaariin, että meillä on nuorin ollut 4-vuotias ja vanhin kaveri ollut melkein 90. Meillä on täällä nyt koulutettu Mänttä-Vilppulassa, jona varmaan olisikohan 100 käynyt kyseisen kurssin. Siellä on paljon erilaisia vanhoja ja nuoria ja lapsia ja sitten nuo kalareissut ne on hyviä, kun eri paikoissa on käyty. Ja Niin, pääsee paikkoihin, minkä muuten ei menisi. niin, ja sitten on kaikki kalalajit ja solomut ja siimasolomut ja kaikki ja kaikin näköisiä uusia vinkkejä mitä tulee. Minä haluan oppia lisää kalastuksesta. Mä aloin sitä harrastaa tässä muutama vuosi sitten, niin innostuin kovasti ja koko ajan lisää haluan oppia siitä. Joo. No mitä sä odotat tuolta kurssilta sitten, kun sä sinne pääset? Ehdottomasti uusia oppeja kaikista eri kalastustavoista ja just tää kalan käsittely, se ei oikein suju, että se vaatii tosi paljon opettelua. Meillä on ollut tämmöinen kurssin esikatselmus, niin tämän perusteella oletko edelleen innoissasi menossa kurssiin? Olen, kyllä. Eikä ihme, koska aika paljon tapahtumia oli nyt. Oli oikein kivasti, että Ja kyllä kaiken kruunu oli se teikäläisen niin Rippin Rapilla 2 ahventa samassa rapissa. se oli kyllä aika Molempiin ainutkertainen tämä. En ole ikinä nähnyt molempiin koukkuihin oma kalansa. Ahventa nousi. Tänään kaikkia ahvenet, hauet ja lahnallisut ja ison lahnan, mikä Juhani veti, niin, ja iso haue veti Anukin, niin me saatiin kuitenkin kalaa, niin varmaan lähelle 80 kalaa käynyt veneessä. Näillä mennään.